No, oh, oh, no, la polizia, no. Jumalauta, miten vittu? Vittu No, takaa. päivää. Mitä helvettiä? Vittu kun alkaa vituttaa ja äijä vittu ottaa katolta. Mui jumala, äijä yrittää pölli auttoa tällä. No niin, ja Linna reissua se napsahti sitten siitä. Mä en oo oikein varma mikä herra. Okei, tää oli viimeinen. Sitä vaikka peliä vähän Keitsetan puolella. Ei Näköjään. Annetaan ehdota. Moro! Polvilteen olevaa panttivankia. Mut sit mä ajattelin, mutta näköjään Älä tee näen sitä. poliisin astuvan tuohon oveen Älä tee sitä. Sisään, niin pitää joka kerta sitten huitesta vittuun. Miksei? Siis herran jumala, että mulla keittää pataa. Ihan vituutti. Oho, 99 lähtee ampumaisa ilmoituksesta. Toi oli kyllä kovii. Mitä vittua tossa tapaa? Oho! Oho. Mitä vittua skoulta? Ei jumala. Vähän lenti. Katso koksua vähän tämmöstä. Ai! Katsotaanko näin, että me kävi tappaa yhden semmosen, joka oli meidän liiveissä. Menikö se alas? Voisit kertoa sille kaverille. No on se ihan hyvä. Hyvä osaa ajaa saatana. Kaveri vetää sieltä saatana sillalta niin, että vittu melkein kuolee. Jumalauta et osaa ajaa. Mitä vittua sä teet? Ei näköjään tuokaan osaa. Joku oli pukkeutunut meidän liiveen. Elä vielä, mä tuun kattoo sen. Voi vittu. Mitä? Ei! Marko, et heitä! Vittua. Hyvä, et saa nuo huumeet vihdoin tuolta kämpiltä. Auta vaan kun sä näet mitä sulle käy kun mä nousen tästä. Oh. Noniin. Sinne meni. Ei! Mitä meni? Morjesta. Minä saatanan pikku nimi. Siitä. Hyvää työtä. Joo, yrittikö se ottaa minä saatana tappejakki siitä. Otan vielä yhden varmistuslippaalisen. Ei se ehkä liiku ennen. Voinko minä pikasen? Ai! Ajoitko oikein vaan? Saatana! Plus 8 poliisia kaikki asemalla. Oi pönkkeleellä jo laukessa! Mä teen tuossa harminteissä.
mullekin tuli tää vitun paska. Joo, työvuorolla ei saa. Joo, työvuorolla vissi. Ei nyt mullekin. Ei. 36 on tänne uusimmalle murtaa. Kuka kiusaa? Yksi pika kerralla. Mä en tykkää susta! Et se tuu pampulla. Mulla. Mitä vittu? Rellu. Kuole pois. No, vähän pakko. Kuole pois. Oi voi. Veikkaan, että nyt se meni tonne omaan sänkyyn. Se pääs voi karkulla järjessä. Oho! Vittu, onneksi ei heilähtänyt aase. Olet todella pahasti. Ballerina cappuccina. Mi. È la moglie. Barremo. Oot koko ajan lähemmäs. Risto. Olet semmonen polville siihen. En mä taida. Risto ala. Sano mua daddies. Mä en ihan justiin parvekkeelta. Kyllä mä nyt sen tiedän, että Risto on alaikäinen, mutta luulisin, että se haittaa mua jollain tavalla. You are my sunshine, my only sunshine. You make me. Mä haluan, että minua koulutetaan.